Vaikea kyllä käsittääkään, että nyt on jo loppusyksy ja periaatteessa kohta pitäisi talven olla ihan tuossa nurkan takana, mutta silti täällä on ihan mahtavia kelejä vielä. Eli tänään täytyisi siskon käydä viemässä tämä oma krominsa tonne säilöön talveksi. Eli se viedään katokseen turvalliseen paikkaan, missä sitä ei kolhita, ja sitten täytyisi napata vielä akku irti ja laittaa se laturiin. Viimeisin homma siihen, mitä on tänä syksynä tehty, niin vaihdettiin toi tyylikäs pörinäpönttö sinne, ja nyt ensi kaudelle varmaan pitäisi sitten vaihtaa vähän kilventelinettä ja tarrasarja-asennella ja kaikenlaista, mutta tämän videon aihe olisi nyt vaan viedä tää mopedi turvallisesti talvisäilöön, eli mopo käyntiin ja menoksi. Tällä kertaa mä seuraan tätä enskan matkaa täältä auton ratista käsin. Eli ei ole GoProta tällä kertaa mukana, mutta varmasti sitten ensi kesänä kuvaillaan enskan kanssa ajeluvideoita. Meinaan miettikääs, kuin hienoa olisi käydä vaikka siskon kanssa kromeella roadtripillä, koska multakin siis tollanen samanlainen kromi löytyy. Tosi se on vuoden uudempi ja sillä on ajettu yli tuplat enemmän, mutta ihan yhtä lailla se toimii. Täytyy toivoa, että marraskuun aivan mahtava keli ei indikoisi mistään huonosta talvesta. Ei sillä kyllä pitäisi mitään yhtenäisyyttä olla, mutta toivotaan parasta ja pelätään pahinta, että tänä vuonna tulisi kunnollinen talvi, niin ehkä se on parasta tässä vaiheessa kromi viedä talteen, kun ei sitä vielä tiedä, että pystyisikö sillä ajamaan vuoden ympäri vai ei, niin ehkä se laitetaan säänsuojaan sisälle, se voisi olla paras idea. Tässä se mopedi nyt tosiaan olisi viimeiset ajot silloin tänä vuonna ajettu. Paljon siellä oli kilometrejä mittarissa? Taisi olla aika lailla tasan 7600 ainakin eilen illalla oli, mutta ehkä siihen tuli nyt pari kilometriä päälle. Mutta ennen kuin törketään se tonne sisälle talvisäilöön, niin mä luulen, että sieltä täytyy napata penkki pois ja sen jälkeen akku pois, että se ei kuole, niin tehdään se nyt seuraavaksi. Kokeillaan, saataisiko täyttää penkki pois. Se on kromeissa vähän ehkä, no ei tyyppivika, mutta se on yleensä vähän hankala näissä. Ja nyt katsotaan, miten se akku saadaan sieltä pois. Eli juu, niin kuin muistelinkin, siinä on tällainen klipsu, mikä pitää avata ja sen jälkeen saa sieltä noin navat irti, eli täytyy ottaa työkalut esille. Mulla oli auton kyydissä työkalusarja mukana, kun mä muistelinkin, että tässä on pari vaihetta, että täältä saa tämän akun irti, eli no, piti ottaa ensin toi penkki sivuun ja nyt täältä ruuvata vaan tää akun kiinnike irti. Katsotaan, miten se saa, saanko mä toi johonkin talteen. Mä en muista, että lähteekö täältä jotenkin. No näin se näemmä lähtee. 8 millisellä saa nää täältä irti ja tosi varovasti nyt kannattaa sitten ruuvata myös tää pultti heti takaisin paikalleen, että se vaan ei pääse hukkumaan, nimimerkillä kokemusta on. Eli kyllä niitä aina joskus sattuu hukanteille häviämään. Olisi tosi hyvä idea tämän irrottamisen jälkeen laittaa akku heti laturiin, että se saisi latautua ihan täyteen asti. Ja sen jälkeen se pitäisi varastoida kuivassa ja lämpöisessä paikassa. Niin se on sitten ensi vuonnakin vielä ihan täysin toimintakunnossa. Tässä tapauksessa tämä on tämmönen ihan Exide-merkkinen akku. Tämä pitäisi olla ihan laadukaskin, niin tätä ei kannata ehdon tahdoin pilata. Ja nyt sitten vaan laitetaan sinne toi kiinnike paikalle ja voi vähän tälleen varovasti pyöräyttää tonne kohdilleen pulttia, niin se pysyy siellä. Ja se on kuulkaa siinä. Akku on irti, eli työkalut vaan syrjään siitä ja nyt täytyy vaan penkki heittää takaisin paikalleen. Ja penkki on tosiaan kromeissa vähän hankala pistää paikalleen, eli se on aika jämpti yleensä. Tuosta edestä ensin vaan kohille ja sitten takaa pitää se painaa noin. Mutta itse asiassa tässä kyseisessä yksilössä toimii aika paljon paremmin kuin siinä mun omassa kromissa. Eli tässä se menikin aika nätisti paikalle. Täällä se olisi kuulkaas kromi nyt talvisäilössä, eli keksittiin sille ihan hyvä paikka säilyttää. Eli täällä ei tule ainakaan kolhittua sitä, kun täällä ei ole mitään, niin kuin, tai kellään ei ole asiaa tähän tilaan. Eli siellä isossa konekatoksessa, missä on aika paljon niitä mopoja säilössä, on varmaan aika monella videolla näkynyt se iso konekatos, missä on aika paljon roinaa. Ja siinä on vähän se ongelma, kun sinne täytyy viedä tavaraa, sieltä täytyy tuoda tavaraa, niin siinä on koko ajan pientä liikettä, niin siinä on aina se riski, että sattuu sitten kolhiintumaan nämä menopelit. Mutta nyt kun on tämmöinen tila, minne ei ole kellään oikeastaan mitään asiaa, niin täällä nämä ainakin saa olla ihan rauhassa ja niitä voi alkaa sitten niputtaa tähän vierekkäin. Mutta siskon kromin tarina tältä vuodelta on paketissa. Eli sen kimppuun palataan sitten ensi keväänä ja viimeistään silloin, kun sisko saa ajokortin, niin sitten täytyy käydä ajelemassa vähän kromien kanssa. Eli multa itseltänikin löytyy kromi, ja kun siskolla on kromi, niin osaa se hieno käydä kaksistaan ajelemassa pitkin maita ja mantuja. Seuraavaksi mä siirryn sinne pannuhuoneen yläkertaan ja laitetaan vielä akkulaturi ja päätellään video sitten sinne. Me ollaan nyt tultu tänne pannuhuoneen yläkertaan ja lataan tätä kromin akkua ja tässä on tää meidän akkulaturi, mitä me tänään käytetään. Tässä näkyy miinus, niin pistään se tietenkin miinukselle. Ja sama tässä niin kuin pätee toisellekin puolelle. Siinä on nyt akku latautumassa. Annetaan sen latautua rauhassa yön yli. Ja huomenna nostetaan toi akku sitten kuivaan ja lämpimään kevättä odotellessa. Tämän videon sanoma siis oli, että kun viette moottoripyörän tai mopon talvisäilöön, niin ehdottomasti kannattaa ottaa sieltä akku irti ja laittaa se lataukseen ja sen jälkeen lämpöiseen säilöön, niin on mukava laittaa se ensi keväänä paikalleen sitten, kun ei ole akku hajonnut tai ihan tyhjänä. Tämä video oli tässä, palataan taas jokin päivä asiaan, näin kuvia näin tunnelmiin. Kiitti, hei!